Hello! Täältä muuttokaavaksen keskeltä. Meillä on siis tänään muuttopäivä ja mun oli tarkoitus kuvata jo aamusta, mutta me oltiin jotenkin ihan supertehokkaita ja meitä oli monta kantajaa, niin en sit viittinyt siinä alkaa kuvailemaan. Muutettiin siis Töölöstä ja Krunasta Ullanlinnaan, eli omista niin kun, kämpistä yhteen. Aloitettiin aamu 9:00, käytiin vuokraamassa paku ja tehtiin muutto silleen, että me oltiin 2:00 kannettu kaikki kamat tänne. Ja meillä oli pari meidän ystävää auttamassa. Kiitos ihan super paljon, oli tosi paljon apua. Ja saatiin ihan tosi tehokkaasti tehtyä kaikki. Mä käytiin tuossa välissä muuttopizzalla. Ja nyt me ollaan takaisin täällä meidän uudessa asunnossa. Tässä on tämän hetken tilannetta, eli tuossa on keittiö. Ja sit me kannettiin kaikki kamat tänne olkkarin puolelle. Eli tältä näyttää tällä hetkellä. Tää on ihan super valosa. Tää on läpitalon kaksio, niin tuolta tulee kivasti valoa molemmista päistä. Meidän pitää ihan ekan nyt alkaa siivoamaan täällä, koska täällä ei todellakaan oo tehty loppusiivousta kovin hyvin. Eli siis meidän pitää niin kun pestä periaatteessa kaikki. Esimerkiksi uunia ei oo pesty ollenkaan ja kylppäri on aika likainen. Sit tuolla jääkaapin päällä on kunnon pölypatja ja myöskin tuolla kaappien päällä. Niin aletaan ensin kyllä tänään siivoilemaan ennen kuin laitetaan mitään kamoja paikalleen. Ja meillä on itse asiassa tänään illalla meidän ystävien kanssa illan istujaiset, niin ei kerätä tänään tekemään ihan hirveästi. Niin pääpäivä tämän järjestelyn kanssa on huomenna. Ja mulla huomenna on siis sunnuntai. Ja mulla on itse asiassa maanantaina muuttovapaa. Pidän sen ja silloin mä käyn varmasti myös siivoamassa mun vanhan asunnon. Mutta tervetuloa seurailemaan tätä ja mä yritän näyttää mahdollisimman laajasti, että mitä täällä tapahtuu ja mitä tavaroita menee minnekin ja tämmöstä. Mun on pakko näyttää tästä loppusiivouksesta esimerkkejä. Esimerkiksi jääkaapin päällinen näyttää tältä. Ei ole todellakaan pyyhitty pölyjä. Sitten toi ilmanvaihtokanava. Ton näköinen. Mä en edes oo kurkannut tohon kaapin päälle. Uuni on vaikka kokonaan pesemättä. Niin kuin tästä ehkä näkee. Mä oon tässä aamun aikana järkkäillyt tätä keittiöä. Mä tein tässä tämmösen karkean jaottelun, että mitkä menee varastoon ja sit mitkä jää tänne. Niin nyt on helpompi sit tehdä näitä. Ja mä ajattelin, että mä pakkaan näitä varastoon meneviä noihin tyhjiin bokseihin, mitä tässä on nyt tullut, niin saa sit ne kivasti sinne. Ja on helpompi kantaa myös ylös ullakolle. Meillä on tässä makkarissa tämmönen pieni vaatehuone, niin mä laitan tänne jo valmiiksi hinkareita. Tänään on siis toinen muuttopäivä eli sunnuntai ja ollaan oikeastaan koko päivä tehty tätä. Ei kello kyllä ole vielä kuin kohta 2, mutta ollaan aika hyvin saatu täällä siivottua. Me tyhjennettiin toi makkari kokonaan, niin tuotiin kaikki tänne olkkariin ja siivottiin se ja se on nyt hyvässä kunnossa ja nyt pystyy täyttelemään esimerkiksi vaatekaappeja. Ja sitten tässä olkkarissa niin on sit noita varastoon meneviä juttuja ja sitten vielä tämmösiä niinku yleisiä esimerkiksi kirjoja ja pelejä, joista mä en tiedä, että mihin ne tulee. Mutta mä voisin näyttää vähän, että mitä on saatu tähän mennessä tehtyä. Alalaatikkoa mä en ole vielä tehnyt, koska siellä on siis kuivaruokia, mutta ne on ihan miten sattuu siellä. Ja sitten noi aterimat mä pesen vielä ennen tonne laittoa. Sitten tuossa näkyy muuten meidän kaasuhella. Täällä on tällainen, toi on ihan superhieno. Sitten tänne mä sain tosi hyvin näitä laseja. Toi ylähylly jäi vielä tyhjäksi. Sitten täällä seuraavassa on liesituulet, niin täällä on vaan tälleen mausteita ihan miten sattuu. Noi pitää järkätä jotenkin paremmin. Sitten tässä on kaikki lautaset. Toi ylähylly pitää vielä laittaa uusiksi, toi yksi on tossa noin eessä. Ja sitten kaikki viinilasit mä sain laitettua tänne. Ja sitten tuolla on jotain juomia. Mutta mä ajattelin, että nämä on kiva olla tässä vähän reunemmassa, koska niitä ei kuitenkaan tarvii ihan aina. Niin sitten ne on helpompi ottaa noin, mitä tarvii niin kuin joka päivä. Sitten mä pyöräytin äsken ton astianpesukoneen ihan tyhjänä. Ja laitan sinne nyt sit noi aterimet pesuun. Sitten tänne mä täyttelin jo
noita meidän vaatteita. Tää on siis eteisen kaapit. Niin tähän toiseen mä laitoin meidän kenkiä, koska näille ei ole oikeasti mitään muuta paikkaa, mutta ne mahtuu tosi hyvin tänne. Sitten tähän toiselle puolelle mä laitoin takkeja. Täällä on tämmösiä niin kuin periaatteessa ei niin siistejä takkeja, mitkä voi roikkua tälleen henkarissa. Ja sit parit pitkät saappaat vielä tonne. Ja sit tuolla on sulkapallomailoja ja sitten pari sateenvarjoa. Sitten täältä mä pakkailin näitä varastoon meneviä kamoja. Mä kerrankin ajattelin, että mä laitan nää silleen fiksusti. Että mä nimesin ne ja laitoin ne noihin bokseihin. Tossa on pari juttua, mitä mä en ole vielä kerennyt laittaa. Mutta noi on siis menossa varastoon, niin tänne tulee kyllä sikana tilaa. Sitten täällä puolella on jo tosi tyhjää. Että ainoastaan tässä on sit enää tämmösiä, mitä pitää käydä läpi ja laittaa kaappiin. Mutta nämä on siis semmosia niin kun random juttuja. En vielä tiedä, mihin nämä parhaiten sopis. Tän kylppärin mä pesin eilen. Tästä tuli kyllä hyvä. Tuolla on nyt joku rätti kuivumassa ja sitten tässä on tollanen pölyhuiska. Mutta tää on kyllä super ihana ja tänne mä laitan nyt sitten kaikkea kosmetiikkaa sit näihin vetolaatikoihin. Ja täyttelen näitä, mutta tässä huoneessa nyt ei ole hirveästi enää tekemistä. Sitten vielä vikana tämä makkari, ja tästä näkee hyvin, että miten valosa tämä on. Toi rullaverho ei jostain syystä nyt toimi kunnolla, niin me ei saa sitä ton ylemmäs, pitää tehdä sille jotain. Mutta tämä me saatiin siis siivottua, ja täällä on sitten tällainen pieni vaatehuone, niin mä laitoin tonne noita henkareita. Mutta seuraava homma on siis alkaa laittamaan vaatteita paikalleen ja katsoa, että miten paljon me saadaan niitä tänne. Ja täällä on onneksi vielä tällainen kulmakaappi, niin tännekin saa sit laitettua tavaraa. Mutta tässä siis nämä jutut, mitä me ollaan nyt saatu tehtyä ja me jatketaan tässä tätä urakkaa. Ja mä näytän sitten taas, kun on jotain edistystä tullut ja ollaan päätetty, että mitä tulee mihinkin. Ja esimerkiksi tämä olkkari tulee jäämään tänään tosi tyhjäksi, koska meille tulee sohva vasta huomenna. Ja myöskään meillä ei ole TV-tasoa, ei ole ruokapöytää, niin tämä olkkari jää kyllä ihan tyhjäksi. Mutta meidän pitäisi mennä ostamaan TV-taso tässä joku päivä. Pitää miettiä, että mikä se olisi. Todennäköisesti haetaan Ikeasta, joko se Besto tai sitten se Stockholm. Tultiin käymään Klasulla ostamassa kaikkea noita säilytysrasioita. Me tultiin tuolta Klasulta kotiin ja mä ajattelin, että mä voisin näyttää, että mitä me ostettiin. Me ostettiin aika paljon kaikkea. Ekana tällaiset neljä tämmöistä säilytyslaatikkoa. Me ajateltiin, että nois hyvä ehkä laittaa sinne vaatekaappiin, ettei vaan tuu mitään ötököitä. Sitten me ostettiin näitä tämmösiä säilytyslaatikoita. Näitä me ostettiin neljä. Sitten pari tällaista vähän pienempää. Näitä siis ajateltiin laittaa kuivaruuille. Ja sitten tällainen pieni boksi mausteille, että mä saan vähän fiksummaksi sitä yläkaappia. Sitten vielä lisää näitä bokseja. Kaksi tämmöistä isompaa kirkasta boksia jääkaappiin. Sitten vielä säilytysjuttuja. Kaksi tällaista matalaa laatikkoa tonne näihin vessan alakaappeihin tai niihin laatikoihin, niin saa pidettyä kaikki kosmetiikan järjestyksessä. Ja sen lisäksi sitten pari niin kuin noita samoja kosmetiikalle, mutta vähän isompia. Mä ajattelin nyt tässä seuraavana projektina laittaa noi osa noista laatikoista paikalleen. Ja sitten täällä on jonkun verran vielä tämmöistä niin kuin sälää, esimerkiksi just kirjoja ja pelejä. Niin nää mä laitan tonne sivukaappiin, tonne makkariin. Niin se on nyt seuraava homma. Ja sit mä meen käymään kävelyllä mun ystävän kanssa. Ihana päästä vähän liikkumaan ja pois täältä sisältä. Mä kävin mun ystävän kanssa lenkillä ja kannettiin yhdessä vielä ullakolle noita joitain laatikoita, mitä tänne oli jäänyt. Mutta täällä on siis oikeesti aika hyvällä mallilla jutut. Tässä oli yhdet sakset pöydällä. Mutta siis tosi paljon saatiin Karin kanssa tehtyä tänään.
Että täällä on oikeastaan niin kaikki tavarat paikoillaan. Ainoa, että kylppärissä mun pitää laittaa vielä niin kuin noihin laatikoihin noita kosmetiikkaa, mutta aika lailla muuten tää onkin sit tässä tavaroitten järjestelyn osalta. Mä asensin äsken, mä oon siis yksin kotona, niin asensin telkkarin tohon. Toi telkkari ei tuu jäämään tähän huoneeseen, että se menee makkariin. Toi on siis mun vanha toi The Frame-telkkari. Me tilattiin isompi samanlainen, niin se tulee myös huomenna. Niin saadaan se tohon paikalleen. Ja huomenna tulee siis myös sohva. Niin odotan kyllä ihan super paljon sitä, koska me ollaan tilattu se jo melkein 2 kuukautta sitten. Niin se tulee ihan kotiin toimituksena heti aamulla 8 jälkeen. Ja mä ajattelin, että mä voisin ehkä vielä purkaa noi Gubin tuolit. Eli siis noi ruokapöydän tuolit, ne on vielä noissa laatikoissa. Niin se olisi semmonen, mitä tässä voisi vielä tehdä. Ja mä tilasin äsken myös supista ruokaa. Niin huomenna pitää kyllä käydä kaupassa, koska toi jääkaappi on ihan tyhjä. Nyt on maanantai ja mulla on nyt siis vielä 3. päivä tätä muuttoa, eli meillä saa töistä pitää palkallisen vapaan muuttovapaana, niin mä hyödynsin sen ja on tänään siis vielä pois töistä. Päivä alkoi sillä, että sohva toimitettiin tänne ja mä oon tosi tyytyväinen tähän, tää sopii tänne tilaan tosi hyvin ja on just hyvän kokoinen. Toi sävy ehkä vähän yllätti, mä jotenkin ajattelin, että se olisi ollut pikkusen vaaleampi. Mutta tää on kiva, että tää rikkoo vähän tätä valkosta ja toi on kyllä tosi ajaton. Kello on nyt about 10 ja mä oon varannut pyykkivuoron tähän hetkeen, niin mä menen viemään ne tonne pyykkitupaan. Meillä ei ainakaan nyt alkuun oo omaa pesukonetta, koska tähän vuokraan sisältyy pyykkitupa, niin ehkä hankitaan joskus tai sit jatketaan ton kanssa. Mutta käyn heittämässä ne. Ja sit mä ajattelin, että mä voisin käydä töölössä siivoamassa ainakin osittain sen mun vanhan asunnon, nyt kun mulla on tässä hyvin aikaa. Ja sit 12 mun pitääkin olla jo takaisin, koska meidän telkkari tulee siinä välissä. Mä tulin tänne mun vanhalle asunnolle. Vitsi, tää näyttää uudelta, kun tää on ihan tyhjä. Täältä siis siivoille nyt ainakin ton vessan, koska täältä katkee sähköt tänään. Ja tyhjennän muuten ton jääkaapin myös. Niin sit mä tuun tekemään vielä loppuviikosta loput, koska mä en saa esimerkiksi takattolampua itse tuolta alas. Tältä täällä siis näyttää ja mä voin myös vihdoin näyttää, että missä mä oon asunut. Eli mä asuin ihan tässä Museokadun ja Runebergin kadun kulmassa. Tää on siis Runebergin katua ja tosta menee kaikki sporat ja muutenkin bussit, että tässä on kyllä ollut ihan huippusijainti. Ja sitten toi museokatu on ihan superkaunis ja kaikki lähikaupat on myös ollut tosi lähellä. Tulin takas tänne Ullanlinnaan ja mä muuten sain eilen koottua nämä tuolit. Ainoa, että mulla ei ollut sitä kiristystyökalua, niin nämä on nyt niinku vielä aika löysällä nämä ruuvit, mutta noista tuli kyllä tosi kivat ja toi kultainen, tai noi kultaiset jalat on kivan väriset, ne on vähän tommoset enemmän mattaset eikä niin kiiltävät, niin ne ei kiinnitä niin paljon huomiota. Vielä ruokapöytää odotellaan, eli ihan hetken noita ei pääse vielä käyttämään, mutta ruokapöytä on siis tulossa about tohon ja se on pyöreän muotoinen semmonen valkoinen marmoripöytä. Mä ajattelin pitää evästauon ja syödä tän mun eilisen subin loppuun ja juoda yhden nokon. Sit nyt oikeastaan mä oon tehnyt kaiken mitä täällä tällä hetkellä pystyy, että mä oottelen vaan sit sitä telkkaria. Sit mä pääsen laittamaan sen paikalleen, mut nyt mun pitää tehdä kyllä sit niinku noita firman hommia ja ylipäätään katsoa sähköpostit läpi ja muutenkin ehkä silleen katsoa vähän muitakin hommia ajan tasalle, kun mä oon ollut nyt vaan tässä muuttokuplassa. Mä oon tehnyt tossa nyt
muutaman tunnin hommia koneella ja mä tilasin samalla myös TV-tason. Me ensin ajateltiin, että me haettaisiin se Ikeasta, mutta sen saikin kotiin kuljetuksella huomiseksi, niin mä tilasin sen. Ja päädyttiin siihen Ikean Stockholm TV-tasoon. Mä tilasin myös ekaa kertaa Odasta. Mä ajattelin, että mä nyt haluan täyttää noi meidän kaapit kunnolla saman tien, niin täällä on nyt ostokset. Ja mä alan nyt näitä purkamaan tässä, ja sit mä teen vielä koneella vähän hommia. Musta tuntuu, että tää video alkaa olemaan jo aika pitkä, niin mä lopettelen tän tähän, ja teen sit vielä semmosen kakkososan, missä tulee just ruokapöytä, TV-taso, ja sit jos mä käyn tekemään jotain sisustushankintoja, niin kuvailen niitä sit myös tähän. Kiitos ihan super paljon, että katsoit tän. Tätä oli ihana tehdä ja mä oon oikeesti niin innoissaan näistä kotijutuista ja mä toivon, että myös tekin ootte. Joten muistakaa tilata tää kanava, jos teitä kiinnostaa nää sisustusjutut jatkossakin. Moi moi!